Se on demokraattista, kun annat litsari jokaiselle, joka tulee vastaan sua baaris. Kun Jeesus kysyy faijalta, kuo vaadis, se sanoo joka M on saalis. Poikani, ei oo olemassa valintoja vääriä, mut paras on usein sitä, mikä on populääri. Voit etsiä sitä jotain vaikka maailman ääriin, mut ei laadulla korvata määriä. Sun reviiri, se on vaan snadilaatikko, kun puhallaan sun korvaan, se on inspiraatio. Sanktiot saatiin jo, älä kysy vaadinko. Meillä on laguuni, jäätikkö, avaruus ja aavikko. Kun minä haluun miellyttää massaa, kun minä haluun miellyttää kassaa. En voi tätä selväksi selventää, kun jokaiselle jotain on, ei mitään kellekään. Anna mielikuvi muille elämän rippeitä palasia, ja tiedän, et tuolla on vielä satoja mun tapasia. Heitä ilman satasia, maapallo palaa takapihan. Liian vakavina ulkona taas sataopia. Kuule huutoja joka suunnista, musasta uudesta teollisen musagenre tuulista. Elektroräppiä, blogihausea, yli tarjonnasta kovin äkki liian pahan nausea. Tää pieni kuvioita, senttejä hustlaa, ja senkin takia pitäis kaikki muka uhraa. Tää musan teku juhlaa, kun kerran vuodessa mä saan pari tonnin siitä, et aikani tähän vielä tuhlaa. Massoja miellyttänyt harvoin, se ei oo yks perus hip-hopi arvoin. Ja jokaisenkin takia mä valvoin, mut jengi vaan epäjumalia palvoi. Ja se kompromissi tehdä pakonees, musa business on Skynet, tapakonees. Baby, mä tykkään sit raakana, mut siinä on vaaransa, kaikki on saatava. Jos käännän katseni pois hetkeksi kiinni, kääntää mun lasia koittaa kaata siihen jotain schweppesiin. Noin ei mennä eetteriin, juo batteriini, saat energy. Ja räppärillä roikkuu perse, penetraatio, radiovehje. Jokaiselle jotakin, tossa toi ja pannaan nyt totakin. Ja jengi kyllä aistii sen, annat sä kaikkes vai annat sä kaikille. Mä pidän kiinni mun sädekaihtimet niin kauan kuin jatkuu tää itsensä naiminen. Se sanoo testäväs juurtumista, joten muuttuu tyylit niin kuin muuttuu listat. Mulla on keino estää puutumista, tunge porkkana reikää sun kulttuurissas. Dissaaks? No mieti ites, et mä sanon sua huoraks, on vaan hyvin vahva mielipide. En voi enempää selventää, jokaiselle jotakin on, ei mitään kellekään.